Moi kaikille, meikäläinen on Okaraso YT. Kaverina on Valtteri. Valtteri kuvaa nyt omalla puhelimella. Me pelaa Ankariota pitkästä aikaa. Tai siis eka kerta Valton kaverilla. Ei munkaan se on niinku. Noniin. Sori, kamera on vähän huono. Ja se olisi tabletti, niin olisi hyvä. Saatte nähdä kuinka hyvä mä oon Akariassa. Tää ehkä sopii. Kohta saatte nähdä, kun mä saan 100 massasta 200 massaa. Tai itse asiassa miljoon. Siis 400 massasta ihan sikan massaa. Kohta saatte nähdä sen. Ottakaa, mä trollaan ton pelaajan. Mä trollaan pelaajia nyt. Kato mä nopein. Käkä. Saatte katsoa nähdä yhden niin hienon jutun. Sori, mä kuulen tässä videolla retardin, koska mä oon retardi ihan ei nyt oikeesti, koska mä oon tyhmä. No niin, siitä sä kuuluu. Eikö se nyt massa niinku. Voinko mä olla hiljaa?